Terve. Tänään lähdenkin sitten jututtamaan Lotta Henttalaa, eli Suomen parasta naispyöräilijää, joka on nyt tehnyt uuden sopimuksen saksalaisen ammattilaistallin kanssa. Lähdetpä sinäkin katsomaan, mitä Lotalle tänä päivänä kuuluu. Tänään on 13. päivä ja perjantai. Mitäpä kuuluu tänään Lotta Henttalalle? Ei mitään ihmeellistä, että olen tässä lähes Takalasovia viettisyrjillä kanssa vähän lenkille kohta piekkoin. Ja sitten huomenna olisi kaverin häät, niin varmaan sitten täytyy vähän katsoa, mitä sitten huomenna laittaisi päälle. Eli huomenna ei lähdetä pyöräilyasassa liikenteeseen? No ei välttämättä, joo. Ehkä aamulla, mutta ei ehkä sitten itse juhliin. Olette kesällä muuttaneet tänne Tuusulaan. Mitenkä olet sopeutunut tähän Tuusulaan? Tosi hyvin. Tässä on kaikki palvelut tosi lähellä ja metsä on tosi lähellä. Ja muutenkin lenkillä pääsee tosi hyvin ja on paljon muitakin pyöräilijöitä täällä päin Suomea. Niin tosi hyvin ollaan tänne sopeuduttu. Eli tämä Tuusula antaa myöskin hyvät mahdollisuudet harjoitteluun, pyöräilijälle varsinkin? Joo, ehdottomasti. Tämä on kuitenkin vähän täällä landella niin sanotusti, että täältä on hyvä lähteä lenkille. 2 vuotta sitten teit tosiaan sopimuksen tämän Trek Segafredo joukkueen kanssa. Miten se pari vuotiskauti meni? No ei se nyt ihan mennyt niin kuin olisi tietenkään halunnut, mutta et milloinhan nyt sitten suunnitelmat menee halutusti, niin ei välttämättä aina onnistu. Et en mä niin kuin ehkä päässyt sille omalle tasolle sitten, mitä mä olisin halunnut, että oltaisiin vaadittu myöskin täältä tiiviltä. Ja sitten omat pääsisäiset ongelmat sitten tuli vähän mukana ja tuli sitten jonkunnäköinen ylilyönti ja loppupalavide ja mitä kaikkea masennusta ja muuta, niin se sitten vei vielä enemmän mennessään, että miksi meni vähän plörinäksi. Nyt olet tehnyt sitten sopimuksen saksalaistiimin kanssa ja minkälainen tämä sopimus on ja miten niin kuin tästä eteenpäin sitten? Joo, eli siis tämä Seratitsit VLT Pro Cycling Team, niin siellä on joukkueen johtajana vanha ja tuttu ja tämä Dirk Ballinter on mun Viklaajoilta jo ollut sitten mun DS ja itse asiassa oli autossa silloin huoltamassa, kun mä voitin ensimmäisen uusi kilpailu Saksassa Thüringenissä 2015 ja sitten tietysti Carmen Small on mun entinen joukkuekaverikin myöskin, niin tuolta Piklaajoilta, niin tavallaan tuttuu tiimi ja muuta pääsen sitten mukaan. No, mikä tulee olemaan sitten roolisi tässä joukkueessa vai onko se vielä niin kuin auki? No se on vielä vähän auki, kun itsekin olet tässä vielä toisillaan ja muuta, että ei ole vähän aikaa ajettu ihan hirveä kova pyörällä kuitenkaan. Että varmasti sitten kun kisoihin asti päästään, niin varmasti on aluksi ihan apuajan roolissa, että ei sitä ihan heti kuitenkaan sinne ykkösajaksi pääse. Mimmosta on muuten tämä apuajan rooli? Se on monesti semmoinen, että se tekee kauheasti duunia tehdään siellä ja sitten joku kuitenkin korjaa niin kuin sen kaiken maineen ja kunnian. Niinhän se vähän menee, mutta kyllä mun mielestä pyöräilys osataan niin kuin nähdä se, että jos olet hyvä apukuski, niin saat myöskin välissä mainetta ja kunniaa, että totta kai sä uhraudut vähän aikaisemmin sitten, mutta ei se haittaa, jos saadaan kisasta voitto. Nykyinen koronatilanne haittaa kaiken kaikkiaan harjoittelua niin ulkomailla kuin varmaan osittain myöskin täällä kotimaassa, niin lähdettekö vielä ulkomaille vai tuonne minnekään harjoittelemaan vai onko täällä kotimaassa? No nyt tällä hetkellä on täällä kotimaassa, että itselläkin vielä nuo opiskelut ja muut vie vähän sitä aikaa täällä, mutta mennään ihan se koronatilanteen mukaan, että ei me ehdotahdoin lähdetä takaisin Espanjaan, jos siellä on semmoinen tilanne, että sinne ei todellakaan kannata lähteä, niin että mennään sitten kun sen aika on. Olet paljon harjoitellut myöskin varmaan Majorkalla. Miten sä kuvaisit Majorkaa saarena ja pyöräilijän paikkana, harjoittelupaikkana? No yllättävän vähän on ollut Majorkalla kyllä, että en ihan hirveän monta kertaa ollut, että yleensä jonkun tiimin kanssa ollut mukana siellä ja siis se on ihan monipuolinen paikka, että sieltä löytyy tasasta ja mäkeä
ja tuota, tuultakin löytyy aina välissä aika hurjasti, että siellä pystyy treenaamaan kyllä kaikkea. Mitenkä tuota, ensi vuonna toivottavasti pidetään olympialaiset? Vieläkö ne on sun tähtäimessä? Totta kai, että on mun sit valittu ja niin kuin totta kai se on aina takaraivossa, että sinne on valittu ja pääsee Suomea edustamaan. Ja kun se on kerran mun paikka, että mun tilalle ei voi edes ketään lähettää, niin totta kai se on niin kuin spesiaali juttu. Ammattipyöräily on oikeastaan aika lailla kova laji, niin toimiiko myöskin nämä kisat niin kuin osana harjoittelua? Toimii joo. Varmasti mullakin tulee olemaan ensimmäiset kisat ihan pelkkää harjoittelua, että koska kisajalat tulee niin sanotusti vaan kisaamalla. Minkälaista on ammattipyöräillä vuoden harjoitussuunnitelma, eli mitä kaikkea siellä sisältyy? No siis talvella tällä pidetään tietysti vähän off-seasonia ensiksi, levätään kauden jälkeen yleensä ja sitten aletaan ajamaan vähän pitempää PK:ta ja tietysti otetaan varmaan vähän voimaharjoittelua siihen mukaan ja sitä kehohuoltoa. Ja sitten tietysti aletaan vähän kohentaa tahtia sitten, kun kisat lähestyy. Ja sitten toisaalta kisat toimii siinä sitten vielä kyllä, osana harjoittelua. Kyllä joo. Että se on vähän semmoista ison asioiden niin kuin handlaamista, että jos kisakausi alkaa tammikuussa ja loppuun lokakuussa, niin siinä saa joskus vähän jojotella. Kyllä. Minkälainen olisi vinkkisi tavalliselle kisakuskille tai jopa kuntopyöräilijälle tämän harjoittelun suhteen? Sanoisinko vaan, että hymy naamalla, niin se riittää jo aika pitkälle, että ei väkisin kannata. Jos tuntuu pahalta, niin väärällä tavalla pahalta, niin ei kannata vetää sitä treeniä loppuun asti, mutta tietysti jos nyt vaan havoittaa, niin sitten kannattaa vetää. Näinhän se tietysti on joo. Minkälaisia harjoitteluja teet itse mieluiten? No mä rakastan tämmöisiä pieniä retkeilyä tai lenkkejä oikeastaan, että vähän niin kuin mennään retkeille, että ollaan monta tuntia pois. Että ei siis tietenkään saisi pysähtyä kahville eikä mitään, mutta ne on aika rentouttavia ja kivoja, että se on aika kivaa. Eli tämä syksy on semmoista kivaa harjoitteluaikaa, että saa olla ulkona ja ulkoilla ja niin poispäin. Kyllä. Nähdäänkö sinut ensi kesänä myöskin kotimaan kisoissa? No toivottavasti. Ja SM-kisys ainakin. Joo. No nyt on aika varmaan laskea sut sitten tänne Tuusulan metsiä kiertämään ja näitä polkuja. Kyllä. Ja toivottaa oikeastaan ensi kaudelle niin menestystä ja tällaista oikeastaan terveenä pysymistä, voisiko ajatella näin. Kiitos.